en hysen allan hätä ja viljan vartuttaa. Niin, nyt on 7. päivä joulukuuta ja taas tällainen purkki täällä löytyy, jos vaan saadaan se pois sieltä, kun ne on vähän aina tiukasti. No, eikö se sieltä tuu, kun väännellään tiukasti vaan. Joo. Siellä oli taas tällaista kellertävää ainesta. Minä se kamera on. Tuon nimistä ja jotain jasmiinia siellä lukoo, mutta kun ei oikein ymmärrä. Mutta maistetaan, miltä se maistuu, vaikka mä oikein osaan näitä makuja varsinaisesti erotella. Mutta kuitenkin, kun löytää vaan sen lusikan täältä laatikosta. Joo. Ei nyt kyllä oikein osaa sanoa, mille se maistuu, mutta ei se oikein paljon ainakaan appelsiinille kovin paljon ainakaan maistunut, etten tiedä, mutta se on tosiaan tuossa aamulla, kun heräilin, niin pihalla oli 21 ja puoli astetta suurin piirtein lämmintä ja no sisä- ja ulkotilan lämpötiloisina 40 asteen erolla, että sillä, ettei tässä nyt ihan paleltukaan ole varsinaisesti. No, käytiin tuossa tosiaan siellä vankilassa ja sinne lähtö meinasi olla vähän tihkaasta, kun itselläkin autossa ei ole lämmityslaitetta ja sitten akkukaan, mikä maailman paras on, niin se vähän pisti hanttiin, kyllä se sitten kumminkin lähti ja tuonne kylälle kun ajeltiin, niin vähän jo etulasi kerkisi sulamaan, että sillain, mutta niin kaveriauto oli vähän samoa, että sillä oli vepasto siitä hajonnut ja se ei menonnut saada sitä käyntiin. Mutta kyllä me vaan vankilha päästiin ja siellä tila-asuuskin pidettiin. Montaa vankia ei ollut, että olikohan niitä 5 kappaletta ja vartija lisäksi, mutta sillain niin. Ihan muuten hyvä tilaisuus, mutta vangit vähän oli vissiin ujolla päällä, että ne ei oikein paljon innostunut juttelemaan meidän kanssa. Mutta sillain. Ja onneksi siellä ei ollut kuin yksi tilaisuus, niin saatiin tuolta pihalta taas autot käyntiin. Että päästiin kotiamme. Herra on ollut hyvä ja hän on kaikessa ollut mukana, niin kuin oli tuolla vankilan reissullakin.
ja sillain. Sanaskin annetaan ymmärtää, että jos kaikki tuoda kiitoksen kanssa Herralle tiettäväksi. Ja ei muuta ole. Pitää kiittää tästäkin päivästä, että saa olla suhteellisen terve ja kaikin puolin. Ja tosiaan antaa siitä kiitoksen parhaalle Herralle, mitä voi ihminen kiittää. Mutta ei mitään, taas tämänpäiväinen jaaritus sitten alkaa olla tässä, että siunausta jokaiselle ja varjelusta ja pyydetään tosiaan taivaiselta, että hän antaa terveyttä. Mutta se on moro.